Hyvää päivää mun masentujat ja masentujattaret. Tällä kertaa mä ajattelin puhua masennuksen oikeista syistä. Ja siitä että miksi tuota mikä on niinku masennuksen nämä niinku juurisyyt. Ja mä tajusin tässä tämmösen jutun, että miksi jotkut ihmiset reagoi tiettyihin tilanteisiin niinku pahemmin ja vahvemmin ja masentumalla, kun toiset ihmiset taas ei reagoi. Onks ne huonompia, onks ne heikompia, mikä niitä vaivaa, onks ne jotain vitun velliperseitä. Niin nyt mä kerron sen, että mistä tää oikeesti mun mielestä johtuu. Kun me asetetaan niinku meidän elämässä jotain odotuksia jollekin asialle ja sit se ei toteudu, niin on yleensä kaksi tapaa reagoida siihen asiaan, ja nämä kyllä näkee nämä ihmiset, jotka reagoivat tällä toisella, ja sitten ne, jotka reagoivat toisella tavalla. Toinen on se, että sä masennut, ja sitten sun tunnespektri menee niin kuin negatiiviseen suuntaan. Sä tulet vihaseksi, masentuneeksi, ahdistuneeksi, mitä kaikkea muut. Ja sitten sä syyttelet ihmisiä, ja sitten sä oot niin kuin sille ylipäätänsä. Tai sitten voi olla silleen, että se menee niinku positiiviseen suuntaan, että sä oot niinku kiitollinen, että sä sait jotain muuta. Et mun mielestä tämä juttu tiivistyy hyvin siinä kuvalautalaisen videossa, mikä on se Mars-jäätelö-video. Ja kun siinä videossa kuvalautalainen ei saanut Mars-jäätelöitä, mutta se sai kuitenkin jotain muuta, niin se oli silti vihainen. Ja se oli niinku semmonen reaktio, että vittu ei. Se on sitten taas sellainen, että miksi hän sitten suhtautui siihen niin. Kun kuvalautalainen oli myös masentelija, niin mä ajattelin, että se on loistava video siinä mielessä, että jos meillä on elämässä joku tilanne, että esimerkiksi, että me halutaan, että se vitun täydellinen parisuhde tai jotain muuta, ja sitten kun se ei toteudukaan, niin sitten on niinku tavallaan kaksi tapaa niinku reagoida siihen, niinku joku masentuu, tai sitten niinku ajatella silleen, että no, et kyllä mä varmaan löydän jotain parempaakin tästä maailmasta silleen, ja ei tämä nyt ollut niin iso juttu ja muuta, mutta sitten, että miksi jotkut ihmiset reagoi, miksi jollekin ihmiselle ei tunnu niinku haittaavaa vaikka niinku, että ne niinku tyytyy vähän huonompaakin ratkaisuun, että silleen, että ne ei niinku ota itteensä vitusti siitä, että ne ei saanut nyt sitä vitu Mars-jäätelöä, vaan ne on niinku silleen positiivisesti, että no mut mä sain kuitenkin näitä toisia juttuja. Niin, kun mulla on tämmösiä kausia itellä, kun mä oon tosiaan tästä masennuksesta kärsinyt ja sitten mä oon käynyt terapiassa ja kaikkea muut. Ja mä huomaan välillä, että mun ajattelutapa menee takas semmoiseen niinku happamaan sille, että mä niinku en niinku enää näe niitä asioita, jotka on silleen hyvin. Kun joku yksi asia on mun mielestä niin, niin vituillaan, että sit niinku se estää mua näkemästä muita asioita, jotka on silleen niinku hyvin. Niin mä ajattelin tässä, että mistä tää nyt oikeesti johtuu. Ja mä löysin tämmösen syyn mun niinku omasta mielestäni. Että mä yhdistelin vähän pisteitä ja sit kelasin silleen, että kun on olemassa tämmönen asia esimerkiksi, kun raskauden jälkeinen masennus. Ja sitten mä mietin sitä, että mistä se johtuu? Miten voi tapahtua jotain raskauden jälkeistä masennusta? Niin mä veikkaan, että tämä raskauden jälkeinen masennus on just semmoinen juttu, mikä iskee just semmoisia ihmisiä, joiden suhtautumistapa tähän elämään on niinku just tollanen. Että mä nyt en saanut. Niin kuin tavallaan, että jos sä olisit sellainen tyyppi, joka on silleen, että no mä nyt en saanut tätä, mutta mä saan kuitenkin tätä, että tavallaan, että mä en voi olla niin kuin ainakaan niin kuin 100-prosenttisen masentunut, koska mä sain nyt nämä jutut kuitenkin, niin silleen. mutta tota,
Mutta mä uskon, että ton takia tuommoinen niinku raskauden jälkeinen masennus just iskee varmaankin sellaisiin ihmisiin, jotka niinku, no siis, en mä tiedä, kai se on vaan pakko sanoa, että siinä on sitten salee ollut joku odotus siinä takana, että se lapsi nyt olisi tietynlainen, tai joku, en mä tiedä mikä vittu siinä on ollut takana, mutta sitten kun se ei olekaan sellainen, niin sitten se, niinku, sit se äiti on niinku tyytymätön. Se on niinku tyytymätön siihen lapseen, mikä luultavasti johtuu sen äidin niinku elämän asenteesta, joka on sellainen niinku että se menee sinne negatiivisempaan spektriin sitten. Niin mä uskon että tämä asenne niinku sitä elämää kohtaan, niin jos se niinku äiti siinä varsinkin siinä alkuvaiheessa niin oli jotenkin silleen, että se lapsi, kun se aistii kaiken, niin sit niinku että siihen ollaan jotenkin niinku silleen niinku petytty tai jotain muuta, niin sit se sen elämän asenne tulee luultavasti olemaan vähän samanlainen, että se ei niinku näe sitä elämää silleen, että jotain kompromisseja voisi olla olemassa. Niin kuin siis siinä mielessä kompromisseja, että vaikka niitä ei ollut nyt niitä marsiäätelöitä, niin sitten oli kuitenkin näitä toisia. Niin tavallaan just se niin kuin asenne, että se oli silti paskaa. Se oli silti paskaa, koska se ei ollut just sitä, mitä mä halusin. Eli tavallaan tää on niinku varmaan se juttu, koska mä näkisin, että sit semmonen ihminen niin on niinku tavallaan, miten se vois sanoa? Mä oon ajatellut tätä vähän silleen, että sellainen ihminen tavallaan on silleen sokee niinku siinä mielessä ei sokee niinku välttämättä itselleen, mutta silleen niinku sen maailman edessä on niinku jotain sille, että semmoinen masentuneisuuteen niinku taipuva ihminen, niin se ei ole niinku osa maailmaa samalla tavalla kuin sellaiset ihmiset, jotka ei ole masentuneisuuteen taipuvia niin paljon. Se ei ole silleen osa sitä maailmaa, ja mä mietin, että miksi se ei ole osa sitä maailmaa. Niin mä ajattelin, että ehkä se johtuu just siitä, että siinä kun se on syntynyt, ja sit jos se on huomannut silleen, että no mulla ei nyt olla kovin tyytyväisiä ja silleen, ja sit se on silleen vähän niinku hukassa, että mitä vittua tässä nyt tapahtuu, että mä nyt tulin tänne ja sit nää ei ois niinku erityisen tyytyväisiä nyt et siihen, että mä oon olemassa, niin mikä tää juttu nyt oikein oli, että mitä te vittu halusitte? Niin just tolleen, että kuvittele sellainen tilanne, jossa on semmonen vauva, joka syntyy ja sit sen äiti masentuu. Niin se on niinku semmonen tilanne, että mitä vittua? Että sehän nyt kertoo kaiken ihmisestä, että sillä oli jotain odotuksia ja sitten ne ei tullut täytetyksi. Ja sitten tämä jatkuu kas vanhemmalle jälleen, jos sulla on esimerkiksi ollut sellaiset natsivanhemmat, jotka halusivat tehdä susta lääkäriä, oli silleen, faija oli silleen, että susta tulee lääkäri, jos susta ei tule lääkäri, niin sitten sä et ole mun poika. Jos susta tulee väärä usko, niin sä et ole mun poika. Ja tälle, niin just tommoset vanhemmat sitten niinku asettaa siihen lapseen just sit sellaisen mentaliteetin, joka on masentumiseen taipuvainen siinä mielessä, koska jos sä asetat sun kersaan semmoisen mentaliteetin, niin silloin tavallaan onhan se vittu selvää, että ei se kersa tule silloin olemaan tyytyväinen siihen, jos se haluaa marsjäätelöitä, niin ei se tule ole tyytyväinen mihinkään muuhun kuin niihin vitun marsjäätelöihin. Sata! Mut silleen, niin just tää juttu, että mun mielestä tässä on joku sellainen niinku perustavanlaatuinen syy tähän juttuun, että
että kun jos ihminen on sellainen, tai ihmisen vanhemmat on sellaisia, että ne niinku näkee silleen elämän, että no okei, musta ei tullut nyt miljonääri, mutta musta tuli kuitenkin niinku on mulla silti 100 000 mersu ja muuta, niin silleen, niin sit ne niinku pystyy näkemään sen hyvän siinä. Mut sit jos on niinku, et kuvitella, otetaan vaikka esimerkki, vaikka Steve Jobs. Eikö Steve Jobs oli semmonen niinku, oliks se nyt sit, no mut kuitenkin se oli hylätty ja muuta. Niin tommosesta, just tommosesta niinku tilanteessa, missä on niinku tapahtunut tommonen hylkääminen, semmonen niinku ihan oikee, että se lapsi on vaan jätetty jonnekin. Niin mä veikkaan, että tommoset lapset, tai sille ei nyt jätetty jonnekin, mutta me kyllä te vittu ymmärrätte, mitä mä meinaan, mutta sille, että se on saanut sen kokemuksen, että sitä ei ole haluttu, niin mä uskon, että se semmoinen niinku huono juttu, ja se jättää siihen lapsen semmoisen depressiivisen taipumuksen sit siinä mielessä, että ja sitten kanssa sellaisen taipumuksen, että se vaan se paras on paras. Että se vaan se, mitä mä haluun, on se oikea juttu. Muut jutut on paskaa. Tavallaan, koska se antaa sille lapselle semmoisen viestin, että siinä oli jotain vikaa. Siinä oli jotain vikaa. Se ei ollut niinku sellainen niinku piti. Se ei ollut sellainen niinku piti. Mä näkisin, että tämä tekee sen, että eihän semmoisessa psyykkeessä, joka on tollainen, niin se on tosi vaikea elää. Kun mä puhuin just aikaisemmin siitä, että kun sit sellainen ihminen varmaan kokee olevansa vähän niinku irrallaan silleen niinku todellisuudesta, se on aika usein se, tai muisti maailmasta, niin just, että siinä maailman edessä, tai siinä sun ja maailman, siinä välissä on semmoinen niinku, että sä et ole silleen osa maailmaa. Niin se, että mistä se just johtuu, niin mä veikkaan siitä, että tavallaan se viimeinen kerta, kun se psyyke, tai kun se koko olento koki silleen, että se on niinku sellainen niinku on odotettu, koska sitä ei ole periaatteessa vielä nähty. Koska sitä ei ole vielä nähty, niin sit se on sellainen, kun on niinku odotettu. Niin mä veikkaan, että se psyyke on silleen, siitä on pala jäänyt sinne. Ja sit tavallaan sen tekee sen, että tavallaan, kun sä ymmärrät sen, että jos sä oot kohdussa, niin sit sä et näe, mitä ulkopuolella on silleen. Silleen. Ja että miten sä voisit sen nähdä, koska sit tavallaan, että jos miettii sitä masennusta, niin sehän on just sitä, että sä et niinku pysty näkemään asioita kuin sillä tietyllä tavalla, sillä, että ne on päin persettä. Niin, että se on just näkemistä, niin se liittyy siihen näkemiseen. Ja sitten just toi, että jos se viimeinen tilanne on ollut siinä, niin kuin, että se lapsi on kokenut, että se on niin kuin haluttinen, jos se viimeinen tilanne on ollut siellä vitun kohdussa, niin sitten sen jälkeen siihen on syntynyt semmoinen kuilu sitten. Että kun mä oon miettinyt paljon mun niinku kokemusta todellisuudesta ja niinku sitä, että miten niinku tavallaan, en mä tiedä, tai siis silleen, että niinku, että se tuntuu siltä, että sä oot niinku toisella puolella niinku sellaisen niinku lasin takana silleen, jos sä vaan kattelet sieltä, niin se on just se juttu, mikä sitten niinku mä uskon, että se johtuu siitä, se kokemus siitä. Ja sitä kokemusta ei ilmeisesti oo kaikille. Niin se just niinku se sala just johtuu siitä.
En mä oikein osaa selittää tästä muuta. Tää oli vähän sekavaa, mutta ei se mitään. Mä kirjoitin tämän vasta tänään, mutta silleen, että toivottavasti tämä nyt pisti miettiä sitä, että ensinnäkin, että miten tämän voisi edes korjata. Ja sen, että miksi jotkut ihmiset on tietynlaisia. Miksi niitä semmoiset vastoinkäymiset ei niin haittaa. No se johtuu just siitä, että se ensimmäinen kerros sieltä saattaa olla ihan erilainen. Et se voi olla ihan erilainen se ensimmäinen kerros, ja sä ymmärrät, että rakennelmissa se perusta on se tärkein juttu. Ja jos se perusta on päin vittua, niin siinä on hankala saada sitä kulaamaan. Mut tavallaan, niin kuin mä sanoin, mä nyt haluan vielä sanoa sen, että kun mulla on just siinä, kun munkaan elämä ei ole silleen niin kuin täydellistä, vaikka mä silleen halusin. Mun elämä on aika lähellä täydellistä kyllä nykyään. Mut siis se, että on paljon asioita, joita mä haluaisin silleen parantaa. Mut sit niin kuin mulla aina väliin lipsuu silleen, niin kuin mä rupean ajattelemaan silleen, että mä haluaisin vaan niin kuin tämän tilanteen jotenkin paremmaksi. Ja tässä on nämä kriteerit ja kaikkea muut. Ja sit silloin mä rupean niinku kärsii yleensä aika paljon. Mut sit jos mulla on taas semmonen ajattelutapa, että mulla on kuitenkin nää jutut ja silleen, ja mä oon totuus etsivä ja kaikkea, niin sit niinku mä rupean niinku arvostamaan niitä niinku enemmän, ja mä rupean niinku muuttuu niinku sokeeksi niille asioille, jotka ei niinku toimi, ja mä oon silleen, että no ei niillä ole niin väliä, koska nää toimii. Että tavallaan just se, että tavallaan just semmoinen ongelmakeskeinen asenne, niin se on niinku tosi sellainen, että jos sun vanhemmilla on sellainen, niin sitten kun se tarttuu suhun, niin sitten se on vittumaista sitten elää semmoisen kanssa. Se on vittumaista sitten. Ja mä veikkaan, että tästä se johtuu. Käytännössä sitten niin kuin tällaiset ihmiset niin elävät ihan eri todellisuuksissa. Täysin eri todellisuuksissa niin kuin siinä mielessä, että ne ihmiset, jotka on niin kuin saanut sen meiningin sieltä, tai siis se sellaisen, että on kokenut siinä ihan alkuvaiheessa silleen, että mä nyt en ollut silleen mikä pettymys sitten, tai jotain, että niin kyllä silleen, että jos sä kuvittelet, että sä avaat jonkun lahjan, ja sit sä oot silleen, että sä olisit halunnut vaikka koira, mutta sit siellä onkin kissa. Ja sitten jos vanhemmat tai äiti tai isä on silleen, että voi vittu, olisi pitänyt tulla vittu koira, ja sitten sieltä tulikin kissa, niin sitten se menee murjottaa silleen, ja on jossain nurkassa silleen masentuneen, niin syö jotain vitun masennuslääkkeitä sitten. Niin sä voit kuvitella, että miten se lapsi suhtautuu sellaisen versus sit siihen, että se on silleen, että ai vitsi, sieltä tulikin kissa, no ei se mitään, tääkin on ihan vitu jees, ja sitten silleen, niin sitten tavallaan ymmärrät, miten erilainen suhtautumistapa toi on, ja että jos sellainen suhtautumistapa saadaan siihen ihmiseen rakennettu, niin se elämähän on ihan vitusti paljon parempaa. Mut sit toisaalta semmoisista ihmisistä ei takuulla tuu Steve Jobseja tai sitten vaikka, no mitä muuta voisi olla. No en tiedä, mutta kovan luokan suorittajissa aika usein on sellaisia ihmisiä, jotka on vähän tollaisia. Mut vittu, mene ja tiedä. Mut joo, joka tapauksessa tää nyt oli tämmönen pohdinta tuota pettymyksestä ja masennuksesta ja silleen, että tässä oli pikkusen näitä, kun mä oon yrittänyt etsiä tähän näitä syitä ja silleen, niin tässä oli pikkusen tämmösiä pohdintoja, että
Kiitos, että katsoit.